tässä ohjelmassa. Semmonen tommonen pätkä puuttuu jostakin välistä. Saattaa olla myös tommonen. Ei oo kauhean. Siis ihan hirveet. Mulla on varmaan ikinä ollut näin kauhean morkkis. Jos sitä haluu bylsiä, niin kyllä sitä voi bylsiä, jos haluaa. Että ei se nyt tarvi olla se. Päivä 46, kello 9.38. Talossa on meneillään sairaalaviikko-niminen viikkotehtävä. Big Brother on määrännyt Tean toimimaan johtavana ylilääkärinä. Asukkaat on jaettu 2 ryhmään, potilaisiin ja hoitohenkilökuntaan. Sairaalan hoitohenkilökunnalla on edellisenä iltana ollut juhlat, joihin potilaiksi määrätyt asukkaat eivät ole osallistuneet. Mitä asiaa? Kuinka henkilökunnan virkistystilaisuus meni? Hienosti ja nyt on kyllä ihan hirveä olotila ja sattuu päähän ja janottaa aivan helvetisti. Mutta hienostihan se meni. Loppuilta päätyi taas kerran erittäin hauskoihin tunnelmiin. En muista, mistä siinä oli kysymys, joten älä tiedustele siitä lisätietoja. Miten sairaalaa pyöritetään, jos henkilökunta ei ole työkykyistä? En tiedä, ja kai sitä sitten mennään. Voitko päästää? Mulla on aivan v***tun samaa. Eihän se sairaala ilman henkilökuntaa toimi, mutta nyt ihan oikeasti. Mulla on niin kova jano ja päänsärky, että mä en pysty olemaan täällä huoneessa enää. Please, avaa ovi. Kello 9.50. Johanna ja Jonna I ovat sairaalan hoitajia. Uudet asukkaat Petteri, Jarno ja Joni toimivat lääkintävahtimestareina. Oho. Meidän pitää varmaan laittaa ne työvaatteet päälle. Ai niin, ne työvaatteet. Joanna, onks kaikki hyvin? On. Eilen ei ollut. Varmaan kännis vielä. Sama juttu, mä oon aivan wasted. Mä oon ihan seilis. Mä sattuu mun Syvälle napa oikein sydämeen sattuu. Mulla sattuu päähän. Muakin ihan v***tusti. Onko Jonna hereillä? Joo, valitaan. Meidän on pakko mennä töihin. Oikeesti anteeksi kaikille. Siellä ei parhaat paarit. Ei mitään hätää, Jonna. Mua hävettää niin paljon. Anteeksi. No, te yrititte nukkua. No ei. Kyllä se itse asiassa vähän saattaa se, kun yritettiin nukkua sitä tekemään näitä tehtäviä, kun täytyy vähän totuuttaa tehtävää. Ai niin, sekin vielä. Ei siinä ollut paha menteli, mutta sitten kun se Johanna suuttui jostain pieremisestä, niin sitten sulla siis ei jumalauta. Niin nyt taas hihi, joka on kiva. Jarno! Se oli ihan hyvä, että Olikohan meillekin vähän viihdettä eilisellä? Ai niin, mä olin vielä lapsenvahti Jonnalle. Mikä siinä oli se niinku juttu? En mä tiedä. Mihin se Jonna sammui alun perin? Joku vaan tuli mulle huutamaan, että... En mä tiedä, mä olin mennyt ihan hyvissä ajan nukkuun. Ei, tää oli silloin, kun me oltiin ihan paljon just saunassa. Joku tuli, että tuu hakee ton Jonna helvettiin. Miksi mä mennään pääsee teidän kanssa vetää? Mä mennään pääsee teidän kanssa vetää. Joo, huomenna. Viimein. Se mielestä sammuttaa mun sängyllekin, se oli pääsiä. Kyllä mä muistan, että mä kävin siinä. Sellaisen puoli minuuttia. Ei ihan riitä.
Voi Onna, pappakin muistaa pikkuväläyksiä. Te selitte vaikka mitään juttuja. Enhän. Älä viitti. Joo. Älä. Aika diippejäkin juttuja. Enhän. En. Kyllä. Kun te pelaatte totuttajan tehtävää. Ne meinas, me sanoo sun parilta, pitäisikö sun oikeesti nyt vaan olla hiljaa mennä nukkuun, mutta se vaan jatkoi. Jonas, onko se pesee mun hampaa? Siis ne oli oikeesti aika... Ai nekin vielä. Rakkauden tunnustuksia. Mitä? Pesen kohta. Voi apua. Mitä siinä tapahtui? Tuliko sieltä rakkauden? Nyt ennen kuin sä kuulet enempää pahoja juttuja, tuliko se pesee mun hampaa? Apua, mitä mä oon puhunut? En muista mitään. Ootko puhunut kaiken näköistä? Niin hirveä henkinen krappula, että mä en kestä. Siis ei mulla muuten paha olla, mä oon ihan ok, mutta... Siis mä oon niin törttöillyt eilen ja mä en tiedä miten mä oon puhunut ja tehnyt. Mä en tiedä miten mä olin niin humalassa. Voi Jeesus. Meni vähän niinku nyt sairaanhoitajalla överiksi. Mä jotain pillitin tuolla joukoverissa. Mä haluan tänne nukkua. Eikä noita uusia poikiakaan nyt olisi välttämättä tarvinnut alkaa pussailla. Voi vittu. Mä oon varmaan ikinä ollut näin kauhean morkkis. Ihan oikeesti. Tää on ihan kauheeta. Just kun noin muut vielä oikein kääntää veistä haavassa, niin... Kun oikein örinä idiootti. Pääsis omaan sänkyyn. Todellakaan mä en kestä tot Johanna. Se on niin idiootti, anteeksi nyt vaan. Jonna hankkuja, Jonna väitti, että mä pierasin. Idiootti. Kulkee tuolla Nalle Kainalassa vineemässä oikeesti kaikille, niin ei saatana. Minä haluan Niida ja Katariinan tänne. Niin haluan vaan, ne onkin ainoa sen ihmiset täällä oikeesti, ketkä sitä jaksaa katella. Jos ei se lähde sunnuntai, niin voi terve. Puoltalo föönässä lettiä tuolla. Joo. Ja joku pieras ja... Meni ihan Ei kukaan sale edes partannut tai mitään, mutta se vaan hais oudolta. Jätkät kysy vielä, mitä täällä tapellaan oikein joka kemussa. Siinä oli. Siinä oli. Aina loppukemussa joku häiriö. Mä opin heti talon tavoille. Eihän tässä kukaan tapellut, yksi vaan vähän itki ja... Yksi yrjö, yksi sammuu ja... Mä en muista mitään semmoista mitään mun tukan föönausjuttuja. Etkö? Se oli niin mainio. Voi että se oli mainio. Se oli niin superherttaista, että ei mitään rajaa. Onks tää sairaalasukka on? Vitsi vielä, kun noin niinku vielä... Että oli vielä se Teija ja Anne juttu niinku, että vitsi kun se föönaa sen tukkaan koko ajan, sit vaan kännissä. Föönät mun tukkaan! Eilinen ilta on ollut ihan joku katastrofi. Mä en tiedä taas, että miten se meni tolleen. Varmaan kun olin niin väsynyt, niin en niinku siitä loppuillasta en kyllä silleen muista niinku mitään. En mä muista, että kukaan olisi kuivannut mun tukkaa. Mutta ainakin se oli kuiva, kun mä pääsin nukkumaan, mutta onhan tää nyt ihan... Tää on ihan räjähtänyt tää latva semmonen... Nyt on kyllä niin semmoinen olo, että on niinku ehkä maailman huonoin hoitaja, kun on näin kamala olo itsellä. Kello 11.27. Big Brother on määrännyt Tean toimimaan johtavana ylilääkärinä. Hänen tehtäviinsä kuuluu esimerkiksi potilaiden lääkitseminen. Lääkkeenä toimivat karkit ja kalanmaksaöljy. Teija ei voi sietää kalanmaksaöljyä. Marko! Oliko se eilen vai toissaaksellakin sun persreijä nyt? Tuossa on Markus. Valmistautukaa lääkkeiden jakamiseen. Ei helvetti, mä en pysty. Ei nyt mä en pysty.
Voi apua. Toi Yrjö tulee. Mennään vaan. Johalla, mikä sulla on? Audi on nyt. Tahalla. Anna jo niitä varaa. Saa kalamaksa, ota vaan. Kato teijään. Kalamaksa. Ota vähän. Hei. Mä oon pahoillani. Tätä olisi järkevintä tehdä. Enkä kannustaa. Ai tuo maistuu valmiiksi tämä vesillä. Tää maistuu tuolle No niin, hoita. Minä nyt, anna mennä nyt. Mitä saatiin? Katso nyt tolle. Anna mennä! Pidä. Ei lennä. Saatu tähti! Hyvä, että mikä vasemmassa on. Pidä sisällä se. Kilti syötää lääke. Tosi hyvää. Niin selvisi. Miten vittu voi olla niin paha mitään maailmassa? Kello 13.34. Talossa on meneillään viikkotehtävä sairaalaviikko. Asukkaat on jaettu 2 ryhmään, potilaisiin ja hoitohenkilökuntaan. Sairaalan hoitohenkilökunnalla on edellisenä iltana ollut juhlat. Uudet miesasukkaat Jarno, Joni ja Petteri ovat lääkintävahtimestareita. Eilisissä juhlissa on pelattu totuutta ja tehtävää. Joo. Jos sä menet totustehtävälle nyt. Älä. Älä nyt siitä ala, minä menen tänne. Kertokaapa. Ei, mulla on muistavaa sen, että mä halusin, että Teija imee sun kyynärpäätä. sen muistan. Sinun piti sanoa kyrpä, mutta sanoit vain kyynärpää. En mä viittänyt. Se olisi kyllä tehnyt sen ihan oikein. En oo olis tehnyt. Mikä sä oot valvonut? Me oli ihan innosta. Heti aukesi siinä. Se näytti ihan siinä. Joku luuli. Miks täällä on leipä täällä? Vittu tarkoin se. Varmaan. Kerran kuulu. Yksi lause, mutta Mitä siinä ennen sano, jos Petteri, ei halua. No voi helvetti. Hei, mä menen tupakalle ensin joukko. Sovitaanko näin? Joo, mäkin haluan. Liitynkö mä siihen yhtään millään konstilla? Tuli aika terävästi. Panisin jonnaa. Mitä? Mutta me ei tiedetä kumpaa. Hei, kattokaapa, kun täällä on popcornia ja kaikki. Oliko muuten ruoka hyvää ja niin. Mä en kuullut Sun väri muuttui vähän tossa. Se kyllä niin selvästi, että me kaikki kuultiin toilla. Missä kuulitaan? Se tuli sitä totustehtävää. Ei, paha. Mulla on pikkusen muistipoikki, täytyy myöntää tuosta jossakin vaiheessa, että paljusta varsinkin, niin ei kaikkia keskusteluita ihan muista. Tommonen pätkä puuttuu jostakin välistä. Saattaa olla myös tommonen. Tämmönenkin voi olla. Talossa on käynnissä nimeämiset. Nimeämispisteiden lisäksi asukkailla on käytössä lisänimeämispisteitä. Iida on saanut uusilta miesasukkailta nimeämissuojan, eikä hänelle voi antaa nimeämispisteitä. 2 pistettä annan Teijalle. Mun mielestä, tai mua ärsyttää se, koska hänellä on joka ikiseen asiaan jotain sanottavaa ja aivan helvetinmoinen pätemisen tarve koko ajan. Joka asia, että koko ajan neuvomassa kaikkia hoitajia ja lääkäreitä tuossa viikkotehtävässä, vaikka on itse potilas. Ja hän varmaan itse tietää sen, että se on erittäin ärsyttävää. 1 pisteen annan Katariinalle, koska Katariina vaikuttaa siltä, että se ei todellakaan haluaisi edes olla täällä näin. Heti ensimmäisellä vastauksella, jos mä kysyn vaikka Katariinalta, että miten menee, niin hän vastaa, että ihan hyvin ja lopettaa sen siihen niin. Että mä en ole päässyt oikeastaan minkälaiseen tatsiin hänen kanssa. Vittu minä tiedän, että minä anna pisteiden, että Jaanko.
Musta tuntuu, että Johanna menee sinne ilman mun ääniä. No onko sulla parempia vaihtoehtoja? Ei. Joo, ei noi uudet nyt ottanutkaan niitä lisäpisteitä. Ihan hyvä vaan, koska siinä ei ole mitään järkeä. Eihän ne tunne täällä vielä Ei siinä ole niinku järjen hiventäkään. Mä luulin, että Joni oli ottanut, mutta ei se ottanut. Jokaisen asiaa se on, mutta ei siinä ole mitään järkeä niitä käyttää heti alkuun, varsinkaan kun ei tiedä kenestäkään mitään. Ei. Mä haluaisin jättää ne ensi viikkoon. Jos täällä vielä on ensi viikolla. Sitten jos lähtee jää käyttämättä. Mä taidan ottaa yhden. On se ihan hyvä kyllä, että jotkut teistä säästelee, mutta mä en nyt halunnut enää säästellä. Jos mä saan jonkun idean, niin mähän meen ja teen sen. Sähän oot kyllä vähän sellainen. Kaksi pistettä mä annan Katariinalle. Se ei puhu mitään juuri ikinä, ellei sille puhu mitään. Ja sen kanssa ei ole hirveästi sosiaalista kanssakäymistä ollut niin kuin muiden kanssa. Että vaikea keskustella ihmisen kanssa, joka ei hirveästi keskustele. Välillä tuntuu, että se lopettaa ne jututkin sillä, että ei sitten pysty oikein jatkaa enää. Ja jotenkin unohan sen olemassaolon niin monta kertaa. Ja annan 1 pisteen Teijalle. Noniin, ekan kerran pääs nimeämään. Otti pointsia. Mitä vielä ei mitään järkeä edes ottaa niitä, kun ei ne tajuu mistään vielä mitään. Ja sekin, että niillä ei ainakaan sitä ongelmaa, että ne ei ensi viikolla voi niitä käyttää. Mutta tommonen, että heti ensimmäisenä eikä edes tiedä vielä kenestäkään mitään, niin toi Kankkulan kaivoa hukkaa heittää. Kaksi pistettä mä antaisin tuolle Katariinalle. Mä en kerta kaikkiaan ole sen kuullut sanovan tai ottavan yhtään minkäännäköistä kontaktia omatoimisesti tässä. 1 pisteen mä annan Tealle. Mä oon ainakin saanut semmoisen kuvan, että vähän eniten vastaa meitä uusia asukkaita. Helvetti. Eilistä. Oli kyllä outo ilta. Älä sitä mieti. Sinähän nuorimpana olit fiksuimmasta päästä. Kiitti. Oksentelua mä en kyllä ymmärrä. Siis en normaalissa elämässä ikinä, niin ellei sit oikeasti ole tosi paha. Tää oli nyt niinku toka kerran. Eihän se sillain niinku lentänyt näin, vaan mä niinku ite päkistelin sen ulos sieltä, koska se ei, sit nukkumisesta ei tullut yhtään mitään. Pörkö päässä. Joo. Mä en kyllä enää aio. Eipä sitä mieleen aina tule. Ei tosissaan. Ite kyllä yritän ottaa kunnon jurit. Kyllä se nyt niin taitaa olla, että mä annan 2 pistettä Jonna Iille. Kuulin keskustelua tuolta pirskeestä paljusta. Jonna siellä sitten antoi ohjeistusta ajatuksen uusille asukkaille, että ymmärtävät, että talossa on yksi NS-ulkopuolinen, joka ei kuulu niin porukkaan kuin muut. Että ymmärtäisivät sitten jatkossa antaa minulle nimeämispisteitä. Siinä oli Tea mukana, niin olivat sitä mieltä, että pojat olivat tehneet väärän valinnan, kun olivat antaneet minulle nyt sitten tämän suojan. Nyt sitten meni harmillisesti kaikilta nimeämiskuviot ihan sekaisin, koska mua ei voinutkaan nimetä. Jonna alle annan 1 pisteen ihan pelkästään sen takia, että on niin paha jumitus noista joistain biisinpätkistä, että se käy vähän hermon päälle. Kyllä niitä nyt niin tuutin täältä tulee koko ajan. Dins, dins, dins. Siinä 1. Ja ratatatatatatatata. Kyllä mullakin niitä jumituksia tulee, mutta ei ne nyt ihan 7 viikkoa kestä.
Kello 16. Talossa on meneillään viikkotehtävä Sairaalaviikko. On viikkotehtävän loppusuorituksen aika. Varmaan on mitään hauskaa. No niin. Uraa uurtava ja kaivantoa kaivava tutkimus on osoittanut, että oudoista sairauksista voi parantua vain vihreän liemen avulla. Kun terassin ovi aukeaa, henkilökunnalla on 22 minuuttia aikaa syöttää kaikki isossa kulhossa oleva vihreä liemi potilaillenne. Jokaisen potilaan on nieltävä vähintään 1 syöttökulhollinen vihreää lientä. Potilaan on oltava makuullaan sairaalasängyllä. Voitte syöttää 2 potilasta yhtäaikaisesti. Terveisin Big Brother. Ymmärrettiinkö me kaikki? Nopsaa. Enempää ei ole. Se on siinä. Ida. Yes! Voitto on lähellä. Kädet ihan puolet. Ei oo Rausa. Hyvin höyrys. Oi, ei oo paljon enää. Kohta on töttörö pois päästä. Älä. Kuhan kulho tyhjä. Se oli siinä. Tämä on Big Brother. Viikkotehtävä on päättynyt. Mitä sanot? Viikkotehtävä sairaalaviikko. Tällä viikolla teidän tuli selviytyä sairaalan askareista ja henkilökunnan sekä potilaiden piti pysyä rooleissaan. Lisäksi päivätehtävien onnistuneesta suorittamisesta oli luvassa apua viikkotehtävän tulokseen. Kaiken lisäksi olette saaneet uutta verta asukasjoukkoon. Ei. Nyt tulee. Olette voittaneet. Kultaa, please. Kultaa. Kultaa. Ehkä saunaa. Nyt loppu täällä. Herkkuja täällä on näin paljon. Sipulipihveä ja... Joo. Nyt loppu ruoalla. Maksi, eikö se on niinku... Onks tää sisähileistäkin? Nyt loppu teitä. Oi suklaata. Onhan tää vähän tullut aina. Kello 18.04. Viikkotehtävän aikana Jonna I. ja Jouko eivät ole saaneet koskea toisiinsa. Myös Markus ja Tea ovat joutuneet nukkumaan eri huoneissa. Iida on tullut päiväkirjahuoneeseen kertomaan tunnelmistaan. Nää on näitä. Nyt on aivan highest high. Viikkotehtävästä kultaa. Kyllä tässä vähän tuli panostettua, että kyllä se aika makealta tuntuu. Aivan mieletön fiilis. Hyvä olo sydämessä. Mun kävi enää meidän uudet pojakkiin ja ei tarvi sunnuntaina lähteä täältäkään vielä pois. Kiitos, että sain noin haasteellisen osan tässä viikkotehtävässä. Ainakin mulle se oli hirveän haasteellinen. Pääsin lääkärin kanssa reffeen. Ei kai toi ovi oo auki. Ai kamala. Kiitos. No ei kyllä ollut. Vai lähti ne yhdet vähän kynsimään. Sillä lailla. Se on reipasta. Se on reipasta kuin normes nussi. Niille on tullut tommonen suhde täällä. Kello 19.41. Tomi on useasti kertonut osallistuneensa TV-laulukilpailuun, jossa hän on laulanut Petteri Punakuonoa. No siis kun ne kutsui musta sinne, että haluatko tulla laulamaan. Ei, mitä sä lauloit? No minkäköhän mä siellä voin laulamaan. Menit sä Petteri? Joo. Ei. Yksi keikka, älä. Ja nosturis suoraan. Ei, se oli kun Mikael Gabriel siellä oli, paikka oli kuin aika täynnä. Sitten kun se oli esiintynyt, niin ei mitään oikein, yli kaikki puolet oli lähtenyt. Niin veli se kappale, siellä on about 50 ihmistä. Petteri Punakuono. Älä just tuo tolleen. Älä.
Pääesiintyjä Tomi. Kuka? Meillä on mennyt vähän Se on yksi Tomi. Älä. Lukee siinä juristilla yksi Tomi. Älä. Mitä? No kun mä kävin, tai yksi tyttö pyysi nimmareihin, rintoihin nimikirjoitusta. Niin. Se on nimmari rintoihin. No siis se oli läppäs, sen mä ymmärsin läpäksi. Okei. No mä kuitenkin, no voin mä kirjoittaa, että mitäs tässä. Niin mä en kerran jos laittaa, niin joku mies tuli siihen paikalle ja pisti tosta noin. Löi nenääni. Onko se kunnolla torpa? No kerran kerkäs lyömään, mutta niinku... Siis mut tulee niin korvista ulos toi, miten se suurentelee tota hemmetin idols bullshittiänsä, jos se edes on totta. Ok, mä uskon ehkä sen, että se on saattanut käydä siellä. Ja joo, ehkä siitä saattaa olla joku video jossain vilahtanut. Se, että sä oot 5 minuuttia vilahtanut jossain TV:ssä ja sit se sanoit, ja kaikki pikkutytöt juoksenteli perässä ja pyyteli nimmareita ja niinku voi mä en ymmärrä, miten joku voi edes uskoa tota. Mä en tajuu, mua ärsyttää. Siis mä en vaan ymmärrä tota juttua. Kello 21.17. Big Brother on kutsunut uudet miesasukkaat Jarnon, Petterin ja Jonin päiväkirjahuoneeseen kuulemaan muutoksia nukkumajärjestelyistä. Terve. Moi. Terve, terve. Moro, moro, moro. Mitä, ukot? Mitäpä tässä? Istutaan ja ihmetellään. Vähän odottava fiilis nyt. Kulutetaan aikaa. Siis mä just ajattelin, noin pojat pyöttiin tonne, kun... Me ruvettiin vaihtaa Peteen, mä ajattelin, että... Täältä voisi jotain Peti-juttua tulla nyt. Peti-juttuja. Hänen on pukeuduttava naisten vaatteisiin. Naisten vaatteita tulee käyttää aina! Olisiko se härski, jos tulisi taas pojat ja tytöt? Ei onnistu. Se ei. Mitkä pojat ja tytöt? Mitä? Ei tässä ajattele ääneen. Miksi se olisi? Toi on mun. No Peti. Se on Markuksen. Ei niin. Miten se käy, kun on 7? Voi kaikkia Peti-kuvia, joita tekin kelaatte täällä. No sitähän se on päivän pitkä. Täällä menee pikkukammari. Ei varmaan. No? Joo, sohvalle. Sohville. Big Brother tiedottaa. Makuuhuoneen jako. Tästä hetkestä eteenpäin pienessä makuuhuoneessa nukkuu 6 miestä. Jarno, Joni ja Petteri ovat automaattisesti pienessä makuuhuoneessa. Loput 3 saatte valita keskenänne. Koska miehiä on 7, 1 jää pienestä makuuhuoneesta eli miesten makuuhuoneesta ulos. Tämä ulos jäänyt joutuu nukkumaan isossa makuuhuoneessa naisten kanssa. Naisten makuuhuoneessa majoittujan on ansaittava paikkansa muiden naisten keskuudessa, joten hänen on pukeuduttava naisten vaatteisiin. Kukaan? Siis me en tajua tätä yhtään. Naisten vaatteita tulee käyttää aina. Jotta tämä pukeutumiskysymys ei unohdu arjen tuoksinnassa, tämä naisten makuuhuoneessa yöpyvä miesasukas palauttaa kaikki henkilökohtaiset vaatteensa muovilaatikoissa varastohuoneeseen. Hän saa itselleen täysin uuden, huomattavasti feminiinisemmän vaatetuksen. Se on huomannut, että me viihtää. Ihan lisäksi makuuhuoneessa on jälleen tutuksi tulleet säännöt. Miesten makuuhuoneeseen ei ole naisilla tai naiseksi pukeutuvalla miehellä mitään asiaa ja toisinpäin. Miehet eivät saa mennä naisten makuuhuoneeseen lukuun ottamatta naisten vaatteita käyttävää miestä. Ja koska maskuliinisuus on nyt pannassa naisten makuuhuoneessa, 1 onnekas nainen saa itselleen poikaystävän tyynyn muodossa. Onnekas poikaystävä tyynyn uusi omistaja on valitsemanne Supergirl Iida. Terveisin Big Brother.
Mä en tajunnut. Lisää lahjoja. Minkälainen se on? Valitaan. Just vielä. Kuka siellä on? Siis kuka nukkuu? Niin meidän pitäis valita. Nyt pitää valita semmonen mies, joka kulkee naisten vaatteessa koko ajan, mutta saa asua naisten huoneessa. Eiku täytyy asua. Kuka haluu? Mulle saa sanoa. Ei, kun se on niinkö näin. Kyllä miekin voi mennä. Katoppa näin. Arvasin kyllä, että vapaaehtoiselle ei ole. Mä en halua. Se tulee niinkö sun Työ se päätä. Päättäkö? Alta. Kyllä se mun mielestä vapaat keskustelut. Vedätte kivisakset paperit siinä, jos vedetään kivisakset paperit. Tomi voisi olla aika komea nainen. Niin on. Mä voisin olla kyllä. Voisi olla niinkin. Haluut se tulla? Niin. Tuo rintakehä. Kyllä semmoista varmaan enemmän joukkoa tai Markuksen juttu on, mutta kyllä mä mieluummin homma, kun mä teit sinne laittaisin. No niin, sitten vedätte 2. Niin mitä? Tekee automaattisesti? Joo. Me vetää kiveä. Kivisakset paperit siihen. Näistä pakerit. Joo. Minkä takia noin pitää vaan koko ajan vaihtaa? Paras menee. Okei. Sinne lähtee kaikki sun kamat. Sitä ringin päälle. Ja... Se on ihan tuttu. Siis miten tuossa nyt tapahtuu? Markus menee naisten kanssa. Kello 20.20. Viikkotehtävän onnistumisen johdosta asukkaat ovat saaneet kultaisen palkinnon. Muiden asukkaiden saunoessa Jonna I. on tullut päiväkirjahuoneeseen puhumaan muuttuneista makuuhuonejärjestelyistä. Ärsyttää. Mä arvasin, että mulle tapahtuu näin. Mä olin ihan varma, että nyt mä pääsen nukkuun joukon kanssa. Paskamarjat. Ärsyttävää. Ja vielä kun ei saisi mennä tonne toisten makuuhuoneisiin. Tylsä homma. Mutta olihan tää nyt vähän arvattavissa, että jotenkin noin muuttuu nukkumajärjestelyt. Mut kun meitä on jo rangaistu tolleen kerran. Perseestä. Ei mitään, kyllä kaikki tuommoista tulee. Niin on. Sitä ne just haki tossa. Kun... Niin, haki ja sen tietää, ettei tänne seurustelee tultu. Niinpä. Niin. Ja eikä just, niinku, jos nyt pitää miettiä niinku hyvällä, niin just niin, ehkä se, että... Vaan. Niin, että oikeesti, että... No sama juttu se Saran lähtö. Mut se mua eniten harmittaa, jos joutuu sunnuntain lähteen, niin sitten ei enää saa lämpöä ja läheisyyttä. Toivottavasti nyt ei, mutta tyhmä homma, mä arvasin tän, saatana. Oisin kyllä mieluummin nukkunut joukon kanssa kuin tyttöjen kanssa. Mutta toivon, että tämä loppuu esim. Huomenna. Aina voi toivoa, mutta saa nähdä. Mut tyhmä. Huomenna voisi olla, kun sellainen kilpailu, että sit siellä voisi ansaita yhden yön jossain toisessa makuuhuoneessa. Se olisi hyvä. Ihan ideana. Jos sitä haluaa bylsiä, niin kyllä sitä voi bylsiä, jos haluaa. Että ei se nyt tarvi olla se. Ei. Totta. Olisi se ollut kiva nukkua Jonnan kanssa kyllä, mutta ei muuta nyt silleen. Vähän aavistelin jotain tällaista. Mut näillä mennään ja toivottavasti Jonna nyt ei hirveästi tois kans harmittaisi tai silleen, että... Mutta niinku tavallaan vähän harmittaa jo, ettei pääse vierekkäin nukkuun. Ei mitään, ihan hyvä vaihteluukin välillä, että ei mene semmoseksi liiaksi nyhjäämiseksi sitten, että... Kuitenkin haluaa olla sitten tossa muittenkin kanssa hengata ja olla, ettei sitten liikaa rupee Jonnan kanssa kahdestaan tuossa hengailemaan. Ei nyt semmoista vaaraa tuossa ole ollutkaan, mutta kuitenkin. Kello 23.30. Asukkaat ovat valinneet Markuksen nukkumaan isossa makuuhuoneessa naisten kanssa. Big Brother on toimittanut Markukselle naisten vaatteita varastohuoneeseen. Ei, me sanoit se tulee Oikeesti mä.
What? Osasiko me oikein nämä rintsikat laittaa? Jumalauta. Ne taisi mennä käännettäin. Nää on väärin. Ota ne pois. Voi ei sulla vaan pinkkiä. Tää pornoa. Menekään pinkkiä. Minä vaan etin sieltä semmoset, mitkä oli mahdollisimman tähän paikkaan. Jumalauta, mä oikeesti hyvä ottanut. Siellä tuli laatikollinen. Keksitään sille joku nimi. Pretty woman. Oi, ihana yökkäri tollanen. Niin meni. Kaipataan nyt kestää väliaikaisesti. Ties kuinka kauan se joutuu noissa hepeneissä pyörimään täällä, mutta ihan hauska juttuhan toi on joo. Mut kieltämättä aika hirvittäviä vaatteita kuitenkin sen päällä. Onhan toi vähän kiusaantuu. Mitä kiusallista. Nythän se joutuu elämään naisen elämää, tulee oppimaan uusia juttuja ja en nyt usko, että hänen mitään pysyviä naisellisia vaurioita tulee tämän tehtävän, vai mikä nyt ikinä onkaan, niin jäljiltä. Että voi olla, että hän löytää sisäisen naisensa, mutta toivon kyllä samalla, että hän ei löydä liikaa mitään naisellisia puolia itsestään. Muutenhan tää koko meidän juttu on ihan pilalla. Miksi te ette laita sinne vai jotain vaatetta alle? Tuommoiset appelsiinit on vaan vaikea. Ne on liian pienet.